Anteeksi. Hyvä herra Tats, joten olemme huomanneet mitä vittu siirtäneet aikoon. Tää? Hyvä herra Tats, kun ette tulleet, niin me perumme sun saatana kokouksen. Kuulitteko se siitä sen maailmasta? Etsustako se? Luustatko meille? Anteeksi, mä hyppään bussin alle. Hyvä vittu juttukaan. On lyödäkö vetoa siitä, hä? Tulkaa tänne vittu. Ei se oo se maailmantatsi. Herra, tänne vaan nyt on. Hei, antakaa nyt mahdollisuus. Herra Muules. Hei, herra, jos mä laisin teiltä niinku tämmösen. Oh my god. En mä tiedä vittu. Hei, seis! Lopettakaa. Hei, jos voitte katsoa vähän niinku tästä. Tätä. Ei minua kiinnosta sinun karttasi enemmän. Me siirrettiin aikaa, joten valitettavasti emme voi kuunnella sinun esitystäsi. Joten menisitkö lämmittämään meidän hyttiämme? Hyttiä voi kuitenkaan. Hyvä, et pidä sen matkan varrella. Mene nyt siitä pari metriä. Mutta hei! Atlantis! Se on Islannissa! Ei kun vittu! Eppas! Raamuttu on Islannissa! Sieltä komentaja! Jos saitte ottaa minua vakavasti, niin mä eroon! Mä eroon tästä meidän yrityksestä ja sitä voit hakea joku toisen henkilön! Kuka hoitaa sitä saatanan palloa? Munia! No tosissani, ellette anna mulle nyt sitä rahoitusta? Kuules nyt! Sä oot niin täynnä ittees. Pipä! Sun pitäis oppia tavoille. Mun isäni koulutti muusta miehessä. Mutta mä voin todistaa Matrixen olemassaolon. Oikeesti, jos haluat todistaa sen, niin otapa kolikko ja souda vaikka meren yli ja kuskaamassa sitä se paskaläjä sinne, niin